No niin, tervetuloa meidän taloyhtiön pihatalkoisiin, jossa joku minua tunne, niin minä olen Markku Gustafsson Lindberg ja minä olen näiden talkoiden vastuuhenkilö taloyhtiön asettama. Joten ei muuta kuin katsotaan, ketäs meitä paikalla. Onko Seera Töppöstä näkynyt? Minun tietojen mukaan eilen 19.33 on saapunut kotiin, eikä ole kyllä sen jälkeen poistunut. Jaha. Tai no. Näin minä luulen ainakin. Selvä, jaetaan sitten näin työtehtävät. Niin herra Martikainen, ottakaa te pihaharavointia. Ottakaa tuo nyt, niin pysytte vähän kuuloetäisyydellä sitten. Ja seuraavana Rauva Vuori, Jono Kontsaales. Menkää tekin tuota haravointihommiin sitten Martikaisen kanssa ja sitten te asunto C58. Menkää puhdistamaan tuota omenatarhaa. Minä alan katsomaan noita räystäitä kuntoon ja tervetuloa pian talkoisiin, eikä lähdetä hommiin. Eiks me just tän takia makseta niitä vastikkeita? Ei tarttis mennä tonne haravoimaan. Vai mitä? Onks noin noita uusia taloyhtiöharavoita? Ai tää vai? No ei varmaan ne on. Kato mille gripin. Hartikainen custom made suoraan Paskaraisen pihatehtaalta. Noi taloyhtiön mallit on vuotta 2005. Tää on tän vuoden malli. Harjan välillä 0,3, siinä on 0,8. Kato mikä rekyyli. Voit kyllä miettiä, että kumman lähtee paremmin. Tällä vai sillä? Taloyhtiöhara. Tässä on mitään järkeä. Miksi mä edes oon täällä? Tää on ihan käsittämätön homma. Nää viime syksyn dropitkin. Nää on ihan paskaset. Homiesit nauraa mulle, kun swagi on ihan se skeidas. Miksi mä edes oon täällä? Tää on ihan naurettava skeidas. No niin, mä voin näyttää, mitä tää silleen niinku oikeesti tehtäis. Eli leveä haaraisen tai pitkät vedot. Vittu, kun mulla on sellainen särky, kuule, kun poutasäällä näin kun porottaa, niin jäseniä särkee siihen malliin, että ei pysty, hyvä kun pystyy edes liikkumaan. Sitten siihen päällä on vielä valoherkkä migreeni ja kaihi, niin tää on... Me ollaan ennenkin nää tehty, niin ihan anna mennä vaan, niin mä tuun kohta kattoo. Armi rakas, mä en nyt ehdi puhua. Mulla on ihan hirveä hiki, mä päätä särkeä. Täällä on ihan kauhea määrä lehtiä haravoitana. Ne ei haravoi itseään. Vaan sairas ihminen nekin haravoi, kun on pakko. No niin, hei. Ihan kohta pääset pissalle, Ne on talkoot ohi kuule, siellä on pihat haravoitu ja kaikki nättiä. Martikainen. Käskästä. Koko ajan joukot tauko paikalle, Mars ja Mars. Tämä selvä. Loppu. No niin, hei, kiitti jengille talkootyöstä ja tehdään nyt tällai viimevuotisten tapahtumien johdosta niin alkoholiton kesäjuoma tällä kertaa. Tää on oikein ihana, kun tähän tulee nämä oman pihan antimet, pannaan rabarberiin, sit pannaan oman pihan omppuun. Martikaisella oli tähän joku patentti. Oli kyllä. Siit. Ja sitten ei muuta kuin huivii, talkoo työnä, jokainen voi tehdä itse. On muuten tosi hyvää! Ihan sika. Ai. Nyt meni kuin Strömsössä. No niin, nyt me päästään sieltä. Joo, nyt mennään. Kato, ei näy ketään enää. Tää tulee hyvää. Poika, kato. Tästä näin. Tule, mennään tänne päin.